Opiskelijoiden ja henkilökunnan hyvinvointi on avainasemassa onnistuneen oppimisen ja työskentelyn taustalla. Nykyajan hektisessä elämässä lepääminen ja palautuminen jäävät helposti kiireen jalkoihin. Arabian kampuksella sijaitseva monttu on jäänyt tähän asti vähälle käytölle, mutta olemme kehittäneet ratkaisun, joka vastaa kampuksen tarpeisiin paremmin. Tavoitteemme on luoda tila, joka tarjoaa monipuolisia mahdollisuuksia levätä ja keskittyä omaan hyvinvointiin päivän keskellä. Levon portaat on tila, joka on omistettu erilaisille levon muodoille. Tila jakautuu useisiin alueisiin, joissa keskitytään 5 tärkeimpään levon muotoon: fyysiseen, sensoriseen, luovaan, emotionaaliseen ja mentaaliseen lepoon. Jokainen voi valita itselleen parhaiten sopivan levon muodon. Voit esimerkiksi ottaa nokoset lepopodissa, meditoida hiljaisessa nurkassa, piirtää luovassa tilassa tai venytellä joogasilkkien avulla. Montun portaikon ainutlaatuinen arkkitehtuuri tarjoaa täydellisen ympäristön jakaa tila eri levon muodoille ja mahdollistaa rauhoittumisen keskellä kampuspäivää. Levon portaat-projekti tuo esiin, kuinka tärkeää on yhdistää hyvinvointi päivittäisiin rutiineihin. Tarjoamme työkalut levon löytämiseksi ja itsensä ymmärtämiseksi paremmin. Kiitos, että katsoitte esittelymme.